Ja se on morjesta. Taas on ensimmäiset harjoitukset ajettu ja huhhuh, taas kerran me ollaan kärjessä. Ja nyt on myös Hulkenberg 11. Toki yli sekunnin perässä, mutta siitä huolimatta, mitä nyt ei monikaan ajanut softeilla, mutta niin kun, kaiken kaikkiaan niin kun, hyvin hämmentävä tilanne taas. Tää on kyllä taas rata, mikä musta tuntuu, että sopii meidän autolle aivan järjettömän hyvin. Eli se voi olla nyt vaan, että se taas sitten vaan yksinkertaisesti iskee. Onnistunut. Noin. Aika hyvät treenit kaiken kaikkiaan saadaan kyllä tuossa viimeisessä onnistumaan ihan varmasti. Varmasti kyllä sitten. Lopputavoitteet. Älä viitti. Ei saatu sit onnistumaan. Yleensä toi antaa noin aika helposti, mutta ja siinä oli ne silti ihan onnistuneet. Katsotaan miten aikaa joissa nyt sit menee. Mä luulen, että mä käytän sitä vanhaa tuttuu tyyliin, että saman tien radalle vaan, ja sadetta ei ole luvassa. Katsotaan miten menee. Mä vähän siinä se aika jo treeni, minkä mä tein, niin se arvioi mun lopulliseksi sijoitukseksi sija 11, mikä olisi kyllä oikein hyvä. En siis usko, että pääsen mikään viimeiseen osioon, saati että kärjessä olisin. Tää on taas tämmösiä ratoja, missä ei kyllä niinku ohi pääse kenestäkään. Heti kyllä tää aika jo kierros pieleen. Se veti 1.15 ja 5. Mun treeniaika oli 1.14 ja 9. Nyt sieltä tuli Russelta 1.14 ja 5. Se on jo puoli sekuntia sit kovempi kuin mun treeniaika. Nyt on jo 70 kovempaa aikaa siellä. 1.14.0. Okei. Vaikka mulla meni pieleen se vielä. Se lähtö kiihdytys sille pääsuoralle. Joo, morjesta pöytään. Täällä on taas sit tämmösiä aikoja. Aivan käsittämätön meininki. Missä Hulkenberg menee? 16. Älä nyt tipu sieltä, parannasta aikaa nytte. Pystyt siihen.
Ei. Pystykö? Pääsikö ensimmäistä kertaa? Me oltiin peräti kolmantena, mutta pääskö ensimmäistä kertaa molemmat autot toiseen osioon? Kyllä. Nyt ollaan ottamassa harppausta, mutta mä en ymmärrä, mistä mä tajon itteni johonkin kolmannelle sijalle. Aivan utopistinen suoritus taas kerran. Se meni kyllä siinä se kierros nyt sitten. Nyt oli todella huono aika. Pakko se on käyttää toinen. Toinen uusi setti sitten. Tää oli nyt niinku 1,2 sekuntia hitaampi kierrosaika, mitä mulla oli siinä edellisessä. Hulkenberg mun edellä, se on muuten parantanut taas todella loistavasti. Tää on nyt viimeinen chanssi sitten. Se meni heti siinä. Johan se liian hyvin menikin se. Edellisen session kierros. Thank you.
ei vaan päässyt läheskään semmoisiin aikoihin kuin olisi pitänyt, mutta sillä ei sinällään ole väliä, jos mä ollaan kympin sakissa, mutta katsotaan miten tässä nyt käy. Kymperi on siellä 12. Siellä on kyllä Hamiltoni ja Ricardo perässä, eli tulee kyllä tippumaan, mutta onhan tämä nyt ihan ylivoimaisesti parasta, mitä meillä on ollut koko kaudella. Ja 11 on Hulkenberg. Ja me tiputaan jonnekin 15. Hulkenberg on meidän edellä. Nyt on hyvä. Niin nyt alkaa Hulkenberg mennä semmoista vauhtia kuin pitäisikin. Me oltaisiin oltu sillä ykkössession ajalla niin 9. sijalla ja 3. osiossa. Silloin se oli oikeasti aika iso merkitys. Olisi täytynyt toisinpäin nämä kierrokset osua. Mutta ei voi minkään. Mutta mä oon niin ylpeä Hulkenbergistä, että huhhuh. Sitten sinne itse kisaan. On tosissaan rata, missä mä en usko, että paljon nähdään ohituksia. Pääsuoran jälkeinen mutka joo toki, mutta ei oikein muita paikkoja. Aika kapea rata, pelkkää mutkaa. Siellä ihan kauheasti musta suoraan pätkää oo. Se DRS-aluekin siellä välissä on lähinnä semmonen, että pystyt ehkä pysymään jotenkuten siellä mukana. Näinkös mä tässä välissä jo muitten. Russell lähtee. Eli Russell on ainut, kun lähtee kovilla. Joten mekin mennään sitten mediumeilla. Siitä vaan sitten. Tai siis mennään softeilla me eikä mediumeilla. How was that pull away? We'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tires properly now. Make sure you get some heat into the brakes as well. Mä oon silti kyllä tyytyväinen tähän 15 sijaankin, vaikka se ehkä tuntuu hullulta noitten hyvien aikojen jälkeen, mutta tämä on nyt semmonen, missä mun mielestä meidän niin kuin suunnilleen pitäisi olla sijojen niin kuin 11-15 välissä. Ja nyt kun meillä on tallikaveri tuolla semmoisella sijalla, niin mulla on heti paljon enemmän itsellä fiilistä kuin nyt tähän. Tää kyllä vaikka mä en varsinaisesti tykkää tästä radasta, mutta tää on silti ihan kiva ajaa. Ja musta tuntuu, että näillä uusilla autoilla kaikki nämä radat, mistä mä en niin tykkää, niin on jotenkin paljon helpompia ajaa. Pois lukien ehkä Monaco, mutta vähän vinoon tuonne. Huono lähtö. Pystytään jotenkuten paikkaamaan ja
Hulkenberg nousee yhden sijaan. Menettää kyllä tässä sen sitten. Ei menetäkään. Saakeli. Mutta kyllä raskaalla autolla taas vaikeita. Eli toi on muuten yksi pommipaikka kyllä sittenkin myös, mihin tässä voi kyllä. Mennä. No. Miten se nyt lähtee tuolle? Katsotaan mikä meidän suora vauhti on, ilman mitään DRS:iä. Ei katsotakaan, kun jäädään noin paljon. Hulkenberg jää siellä myös jalkoihin. Ui, kun se muuten lähtee niistä kanttareista näköjään. Aika lahjakkaasti. Ja joutui antautumaan sen paikkansa, ei siinä ollut paljon vissiin tehtävissä. Suoravauhti ei riitä, mutta mutkissa ollaan kyllä sit, pystyy tuo kulkokauttakin menemään ohi. Niin meidän tallille sieltä 11-12, tää on niinku, tää näyttää hienolta, tää näyttää todella hienolta. Jäädään vähän turhan kauas. Yritetään paikata tässä sikanissa se. Aggressiivisesti siinä lähti Hulkenberg tallikaveria blokkailemaan. Niin kuin nyt mennään.
ei saada avata takasiipeä, ollaan liian kaukana. Nyt sit jo saadaan ja nyt Hulkenberg jostain syystä jäi todella kauas. Oho. Mä tajusin tässä nyt samalla myös sen, että tässäkään taas käynyt kertaakaan varikolla, että en mitään muistikuvaa, miten se tapahtuu se sisäänmeno. On kyllä semmoset mutkat, missä toi virhe käy todella helposti. Pysyin sentään Alonsosta alle sekunnin päässä äsken. Nyt en enää pysynytkään. Virhe kostautui sinne. No need to worry about the tire condition for now. Everything's looking good. ERS-säkin tarvitsisi säästellä, mutta ei oikein pysty. Tässä saadaan aikamoisen boosti se meidän kakkossia kyllä koko tallille. Hulkenbergkin pysyy tuossa ihan loistavasti mukana koko ajan. Siinä mokasin kyllä sitten. Taas kerran ton. Kiilasinko mä Hulkenbergin pois? Mitä tapahtui? Hän on nyt sanoo, että se keskeytti sinne. Vai olisiko sillä moottori tai jotain? Ei voi olla todellista. Ei voi olla. Ei ole todellista. Miksi?
sen kerran, kun meillä oikeesti menee niinku... Tuli renkaiden kiinnityksen kanssa samalla vielä ongelmia. Ilman kautta on liukasta. Ollaan kilpailutiimisinä. Ei vitsi. Hyttönen, miten me ollaan viimeisenä, jos Hulkenberg keskeytti? Ei siis keskeyttänyt. Ajoiko se vaan ulos? Osuinko mä siihen? Mitä siellä tapahtui? Edessä Alonso Bottas ja ne noin oli mun mielestä siinä suunnilleen sijoilla 9 ja 8. Kyllä kiva tietää, että mitä ihmettä sille Hulkenbergille tapahtuu. Toivottavasti sit ainakin oli, jos ei ollut tekninen vika, niin... Joo, nyt Hulkenberg on varikolla. Ja toivottavasti oli sitten... edes hänen oma ajovirhensä, ettei niin, että meikäläinen kiilasi sen johonkin, koska se olisi sitten niinku... Kallin kannalta aivan katastrofaalista. Niin liukastelee täällä. Vai päästikö Alonson ohi tarkoituksella? Ei perhana. The underbody's taken a little damage. Just watch out for it. Ollaan niinku periaatteessa sillä omalla paikallamme noin suunnilleen. Varikkopysähdykset on tehty. Minäkin varmaan pakko keräillä vaan ERS:ää, että päästäis tuohon 10. sijalle sit taistelemaan. Mä en usko, että me tuolta edeltä olevaa joukkoa saadaan kyllä enää kiinni. Mä saan Alonsoa takasiiven avulla tai juurikaan kiinni. Ei hyvä.
Alonso tekee sen kiinniottamisen näköjään mun puolesta, mä en pysy Alonson perässä näiden virheitteni takia. Tuohon ei vaan niinku saa ottaa yhtään osumaa tuohon kanttariin. Mutta se lähtee siitä niinku samaan tien. Verstappen on vasta 9. kotikisassaan. Niin Red Bullilla sujuu näköjään taaskaan. Ei, taas tää meni. Toi kaksintaistelu hiukan pelaa mun pussiin tässä nyt. Aika paljonkin. Ai sit ei. Perhana kun se on liukas. No siellä on Verstappenilla on jotain isoja ongelmia autossa. Nice move. Good job. Toi meni niinku sen suunnilleen toivois menevän. Sekuntia oli maaliviivalla Bottakseen. Täytyy seurata mihin se tosta menee. Jaha, ja takaa siikeri. Ei yllätä. Joka kisassa joku hajoo. Samoissa on pysynyt Bottaksen kanssa. Ei meillä
melkein vaatis Bottakselta jotain virhettä, että mä sellaista kiinni tulen saamaan. Mutta Verstappenilla on ongelmia ja se hidastaa siellä sitä Alonsoa ja Oconia ja ketä siellä nyt olikaan. Se vähän niin kuin varmistelee meikäläisille tätä 9. sijaa tässä. Hulkenbergin tapaus ne edelleen mua ihmetyttää ja harmittaa. Nelisen kymppää on saanut ottaa sitä kiinni, mutta eihän se tule riittämään millään. Ero taas kasvanut. Bottas pystyy aika hyvin nyt kontrolloimaan tota eroa ja enpä mä nyt varmaan enää kyllä sitten tässä vaiheessa tee muuta kuin yritä itse kontrolloida tuonne taaksepäin. Taaksepäin Verstappeni, kaksi kierrosta nyt enää. Niin. Ne renkaat vaan yksinkertaisesti loppuu kesken. Okay, gap ahead is 1.8 seconds. Mutta nyt alkoi puskemaan. Hienosti Bottas tossa kyllä. Mitä tapahtuu? Mun puskee nyt vaan ihan niinku suoraan tää. Nyt on Verstappenkin jo 1,3 sekunnin päässä. Siis ihan puskee suoraan. Menee taas ihan hyvin. Ilman muutamaa virhettä, niin mä olisin kyllä ollut Bottaksen edellä tässä kisassa, mutta tää on aivan huikee tulos tämäkin. Hulkenbergin osalta ei voi kyllä sanoa sit samaa. Ei 1,5 sekuntia taaksepäin. Verstappen pitää siellä Alonson edellään koko ajan. Nyt ei mitään viimeisen mutkan keskeytyksiä tähän. Kai se sitten vaan vaikutti sen verran, kun tuli sitä osumaa sen Alonson kanssa siinä, mutta And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
kaksi pistettä ja päivän kuljettaja. Tää on aina tärkeä. Oli hyvä nousu, mutta tosissaan kyllä nyt Hulkenbergin tilanne mua nyt mietityttää kyllä kovasti. Hulkenberg jäi sit viimeiseksi. Let's focus on the driver. Ei päässyt enää sit kukaan sieltä ohi. Katotaas tuolta tota. Se ei varmaan pääse suoraan kierroksiin hyppäämään. Katsotaan tota Hulkenbergin kisaa tässä nyt sitten. Näin pikavauhtiin. Kuitenkin oli sitä vauhtia, että vaikka mä tulin sieltä sit ohitte, tässä nyt joutui luovuttaa paikan, mutta sitten kun meikäläinen tulee tuolta kohta ohitte, niin tota, no kyllä se koko ajan siinä roikkui niinku perässä, et nyt ehkä vähän jää, mutta kaiken kaikkiaan niin kyllä silloin olisi vauhti riittänyt tohon mun mielestä. Eli mä oskus sit jo siinä ohituksessa siihen. Sekin voi olla vaihtoehto ja sit sillä tulee auto huonoon kuntoon. Onko mä täällä jo ohi? Tulen. Ei tuo osumaan. Eli seiskakierroksella kun se tapahtui. Nyt alkoi niinku tos jäämään, sit mä tein pikku virheen, se sai mut kiinni. Mut takana olevat jää koko ajan meistä. Lähdetään tälle seiskakierrokselle. Siis väistääkö se vaan väistää mua? Joo. Mä teen virheen, mulla lähtee auto niinku väärälle linjalle. Sen jälkeen se tulee niin lähelle, että se joutuu jarruttamaan ja väistää, ja se menee tuon korkean kanttarin päälle. Se joutuu odottamaan, että koko letka menee sit sieltä. Elikkä sit tässä kohtaa sit suoraan varikolle jo. Ei. Se vaan joutuu päästämään koko letkan. Ei vitsit, mikä tuuri. Eli käytännössä se oli mun moka. Oi että. Pilasin sit kyllä. Significantly less than the income we're pulling in. I suggest we start looking for opportunities to spend that profit margin. An upcoming news article has a question. En halua noista edelleenkään kumpaakaan. The department wants me to pass on their thanks for helping out. Toi. Täällä on päivä jäljellä, me pystytään se kyllä varmaan tosta skippaamaan. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix. Katsotaas kuinka vaan täällä kestää 10 päivää.
16 päivää ja 6 ja... Missä toinen tiimalasi nyt on? Voi maksaisi. Jokaisesta sama vaikutus. Tehdään noin ne sitten. Seuraavaksi onkin sitten Italian GP. Katsotaan missä välissä meillä tota... Koneen. Se kyllä tuhlata. Nää maksaakin sit aivan hulluna. Ei, en mä tuhlaa kyllä nytte. Me päätellään tää video tähän ja katsotaan miten sit tuolla Italian GP:ssä sujuu, mutta se on sitten sen videon murhe. Se on nyt tältä erää. Morjesta!